Koko elämää, taidetta, kaikkea toimintaa ohjaa sellainen isompi kokonaisuus tai tarkoitus. Ja se on ehkä semmoinen, minkä mä tunnistan itsessänikin. Täytyy varmaan kertoa siitä, että miten mä tutustuin Aleksanteri Aholovaloon ja vähän ottaa semmoista pientä taustaa tähän näin. Aleksanteri Aholovalohan on kuollut vuonna 1997. Itse olin jo siinä vaiheessa kyllä jo taiteen puolella työskentelin ja nuorena taiteilijana tuossa 90-luvun alkupuolella. 92 muistan, 91 tai 92 mä näin ensimmäiset artikkelit Helsingin Sanomissa Aleksanteri Aholovalosta ja mä olin aika vaikuttunut ja ihmeissäni, että tällainen kaveri, että aika ihmeellinen elämäntarina ja kaikki mitä siinä mainittiin lyhyessä artikkelissa oli musta hirveän kiinnostavaa. Ja siinä meni pari vuotta, ennen kuin mä sitten aloin opiskelemaan taidehistoriaa Turussa. Silloin mä keksin, että okei, nyt mulla on aika hyvä tilaisuus. Mä pitäisi tehdä pro-seminaarin, niin mä voisin tehdä sen Aleksanteri Aholovalosta. Kaveri, joka kiinnostaa ihan hirveästi. Soitin Aholovalolle, hän vastaa puhelimeen ja aika nopeasti sanoi, että hän antaa Annelille, sopikaa johtajan kesken. Joo, okei. No sitten mä menin tapaamaan häntä aika nopeasti siellä sitten oli tämmöinen ihmiskunnan kärsimysten historian paviljonki, joka rupesi mua ihan mielettömästi niin kuin kiinnostamaan, joka oli vuonna 1930 Minskiin tehty. Ja hän oli se pääarkkitehti ja pääsuunnittelija ja tästä me sovittiin Aholovallon kanssa sitten, että me tehdään tästä pienoismalli. Ja sitä kautta mä sitten vietin hänen kanssaan aika paljon aikaa. Jopa muistan yhden jouluaaton, kun mä istuin Aholovallon kanssa pöydässä ja me oltiin useampi päivä jo piirretty pienoismallia ja hän kertoo aina kaikenlaisia tarinoita ja niitähän riitti. Ja mä olin aivan myyty tällaisesta persoonasta. Tämä on niinku tavallaan tämä, mistä sitten niinku lähdettiin liikkeelle, mutta valitettavasti Aholovalo kuoli sitten muutaman vuotta myöhemmin. Ja sen jälkeen mä tein vielä gradun Aholovalosta, joka käsittelee hänen lähinnä niin kuin 30-40-luvun tällaista ajattelua ja myös hänen taidettaan ja tällaista niin kuin rationaalisuuteen tai niin kuin ihmisen kehitykseen, tämmöisen elämän terveyden ja hyvien elämäntapojen kehittämiseen keskittyvää ihmistiedettä. Ja se oli mulle hirveän havainnollinen tai erittäin kiinnostava käydä, niin kuin sanotaan, että siinä Aholovalo on kuitenkin niin kuin puhutaan aikamoisesta murroksesta, 1900-luvun murroksesta, jossa niin kuin lähdetään liikkeelle hyvin tämmöisestä niin kuin alkeellisista, varsinkin jos puhutaan hänen niin kuin kokemusmaailmasta ja taustastaan, joka liittyy hyvin vahvasti Inkeriin, Vyyritsan kylään, Venäjän maalle ja myöhemmin myös sitten niin kuin hän kuitenkin eli aika paljon pitkään Neuvosto-Venäjällä. Eli siinä on tämmöinen aika jännittävä kaari ja aika monennäköisiä kohtaamisia. Ja tavallaan mä olin ihan tavallaan iloinen, kun mä näin nämä teokset, mitkä täällä on, koska ne aika pitkälti niistä pystyy lukemaan sitä samaa sellaista niin kuin tarinaa, mitä mäkin sitten niin kuin, siinä on muun muassa toi Pois menneisyydestä, joka oli mulle niin kuin tavallaan se yksi avainteos. Mä voin sitten puhua näistä tarkemmin. Niissä on paljon sellaisia niin kuin, tavallaan luettavaa ja
se on aika semmoinen, mitä Ahola-Valo halusi sitten niin kuin, vähän niin kuin opastaa, valistaa ja varoittaa meitä. Tästähän sitten vielä sitten sen gradun jälkeen me tehtiin myöskin näyttely, joka nimi on nimenomaan Pois menneisyydestä. Ja tässä nyt kävi niin kuin muutaman vuosi, tai 2024, niin me rakennettiin se uudelleen se näyttely tuonne Valomuseoon, joka on tuolla Mannertiellä. Että jos joku haluaa mennä tutustumaan vielä perusteellisemmin Ahola-Valon tähän elämään, niin se näyttely on siellä aina keskiviikkoisin esillä. Eli se on ihan hieno. Mä kyllä suosittelen sitä, kyllä. Se on siis parikymmentä vuotta sitten tehty, mutta edelleen mä koin, että se istuu tähän aikaan, se puhuu meille hyvin tärkeistä asioista edelleen. Se näyttely on rakennettu itse asiassa näytöksiksi, mikä on tavallaan aika, mä olin silloin yllättynyt, että tämäkin puhutaan elämän näyttämöllä, niin me ollaan rakennettu se neliosaiseksi näytelmäksi tai näytökseksi. Ja täällä on, se on tavallaan se mun tietyllä lailla tukijalka, niin tullaan vähän lähemmäksi tänne näin. Tässä on mä ihan vähän puhun näistä itse teoksista, eli tässä on Puoskarin uhri, joka on vuodelta 30. Ja tämä on tavallaan semmoinen, Ahola-Valo oli tämmöinen sarja, jota hän kutsui mitättömyyden sarjaksi. Ja ne on tämmöisiä kuvia tämmöistä niin kuin menneestä elämästä, tai tavallaan nämähän on ihan kyllä todellakin siis, kun mä katson esimerkiksi tätäkin kuvaa ja mä luin tätä vähän tarkemmin, mä en ole oikeastaan katsonut niitä on, mä oon ehkä analysoinut muita kuvia enemmän, mutta tämä olikin tosi mielenkiintoinen, kun mä rupesin tätä tarkemmin katsomaan, mitä tässä tapahtuu. Tämähän on tämmöinen niin kuin, mitättömästä elämästä tai tavallaan elämästä, jossa on tämmöinen tietämättömyys ja vähän niin kuin semmoinen pimeys tavallaan vallalla. Elämäntavat on järjestetty väärin Ahola-Valon käsityksen mukaan. Mutta kuitenkin tässä niin kuin puhutaan niin kuin taikauskosta, joka oli niin kuin hyvin niin kuin vahvasti tämmöistä niin kuin maaseudun semmoista kokemusmaailmaa. Monissa näissä mitättömyyden sarjassa, niin silloin jo Ahola-Valollahan oli hirveän kriittinen suhde uskontoon ja varsinkin ortodoksiseen kirkkoon. Ja niissä on, ikonihan on aina yleensä näissä taloissa hyvin keskeisellä paikalla ja ne näkyy jokaisessa monissa näissä niin kuin tuvan sisäisissä kuvissa, että siellä on juopottelua, siellä on kaikenlaista mahdollista tämmöistä niin kuin epäjärjestystä elämässä. Mutta tämä oli minusta sillä lailla kiinnostavaa, kun mä luin tätä näin, niin tämähän on, tässä mies tekee ristinmerkin ja sen vaimo makaa tuolla, tai onko se tytär makaa tuolla vaunuissa. Tämä on minusta niinku, mikä minua kiinnostaa tässä teoksessa, niin tämä on varmasti, niinku, tässä on semmoista tiettyä semmoista niinku, aivan varmasti koettua elämää. Tämä on aivan taatusti Ahola-Valo on joskus nähnyt tämmöisen vaunun, missä tuommoinen yksi rengas on katkennut, niin se on korjattu tämmöisellä puuseipäällä. Et sillä on sitten päästy jotenkin kulkemaan vielä. Ja sitten tämä, mitä tässä tapahtuu, niin pyritään niin kuin tuolla ikonillahan nyt oli tietysti koettiin, että sillä on hirveän voimakas ja tämmöinen niin kuin parantava vaikutus. Et siinä on toi vitsa, mikä usein oli siinä niissä
ikoneissa niin oli siihen kylkeen kiinnitetty. Ja sillä koettiin, että yhdessä veden kanssa, niillä oli niin tämmöisen niin vihkiveden kanssa, ne pystyttiin niin kuin, parantamaan ja suojelemaan. Eli tavallaan tässä on semmoinen tapahtuma, tuossa on varmaan sitä vettä, jonka ehkä saa mukaan ehkä tuossa pullossa. Eli tämä on tämän tyyppinen kuvaus. Ja aika monesti niissä mitättömyyden sarjoissa ollaan niin just nimenomaan kodin piirissä. Ja se on hirveän tärkeä asia, että me liikutaan siellä. Että kun se on niin kuin tavallaan se, mikä Aholavalo niin tunnisti myöhemmin niin tärkeäksi alueeksi, sellaiseksi, jossa niin piti ne muutokset tehdä, että varsinkin lapset, jotka on niin tavallaan meidän tulevaisuus, niin he sais sellaisen rakastavan, hyvän kodin, jossa olisi elämä niin järjestetty jotenkin paremmin, että jossa ei olisi vallalla semmoinen niin tietynlainen pimeys ja lika ja sairaudet. Että Aholavalo itse, niin ehkä mun täytyy se kertoa, että kun mä pohdin mitä mä kerron teille, niin Aholavalo itsellähän on ollut jotenkin sattunut olemaan aina aika merkittävissä historiallisissa murrosvaiheissa tai tämmöisissä niin tapahtumissa myös läsnä, kuten esimerkiksi verisunnuntai, joka oli vuonna 1905. Ja hän on ollut itse 5-vuotias. Ja siellähän tapahtui paljon, niin kuin ammuttiin ihmisiä ja oli tämmöistä väkivallan tekoa, mikä on ollut aika hirveä kokemus varmasti. Sehän on dokumentoitu hyvin. Siellä saarin miehet tai sotilaat ampu ihmisiä. Hänellä oli hyvin vahva ja sen jälkeen hänellähän oli semmoinen, niin kuin, hän sairastui. Että hän ajateltiin, että hän sairastaa tämmöistä niin hermosairautta. Ja aikoinaan puhuttiin neurasteniasta ja myöskin vähäverisyyttä ja anemiaa ja tämän tyyppisiä asioita. Ja hän oli siis vakavasti sairas. Lääkärit oli sitä mieltä, että jotta hän selviäisi tästä, niin kuin tavallaan siinä on ollut taustalla varmaan aika monen mielenjärkytys ja myöskin kokemukset niin kuin kotona, että hänen Otto-äiti oli valitettavasti vähän väkivaltainen myöskin, tai äitipuoli anteeksi. Mä koen, että ne tulee ne tavallaan niin Ahovalon elämää niin organisoivat ja sellaiset niin aika niin koko elämää jäsentäneet niin asiat on ihan siellä lapsuudessa. Koska niin hänen oma lapsuus on ollut mitä se on ollut, niin hän halusi tietysti omassa tulevassa työssään ja myöskin taiteessaan niin kertoa, että miten nämä asiat pitäisi tehdä ja miten niin lapset pitäisi kasvattaa tämmöisiksi hyviksi, terveiksi ja myöskin niin sellaisiksi, että he on niin hyödyllisiä ihmisiä. Tämä on nyt vuosi 30 jo, jolloin niin puhutaan, että hän on Minskissä. Tässä on useampikin teos, jotka kuvaa sitä Venäjän aikaa. Ja tuossa on tässä on Pois menneisyydestä. Tämä on hirveän mielenkiintoinen kuva. Tässä on alunvoimistelu Minskin ateljeessa. Tässä on hänen vaimonsa. Ehkä mä voisin puhua tästä, koska mä viittasin siihen kodin ympäristöön, joka on kaikkein tärkein hänen näkökulmastaan. Mutta myöskin totta kai niin kuin, justiinsa niin kuin, miten, jos me kasvatetaan lapsia. Kun mä katson tätä kuvaa tarkemmin, niin tämähän on semmoinen, että tässä on ensinnäkin hänen vaimonsa, Leena. Ja tämä talo ei ole Aholavalon itsesuunnittelema, vaan me nähdään, että täällä on tämmöiset vähän niin kuin porvalliset koristeaiheet. Tässä on vielä kapluuni, joka nyt on tietysti ihan hyvä, mutta sekin on tämmöistä vähän ehkä turhaa koristeellisuutta, jos me ajatellaan Aholavalon tällaista omaa ajattelua. Sitten me katsotaan, mitä täällä on. Tässä reunassa, niin täällä on semmoinen, se on huonekalu, jonka Aholavalo itse on suunnitellut.
Eli ne on tämmöisiä huonekaluja, hän kutsui näitä tulevaisuuden huonekaluiksi. Ja ne on tyypillisesti semmosia, että ne on, niin kuin tässä näkee, tässä on Leena pystyy voimistelemaan hyvin tässä lattialla, se on paljon tilaa. Tämmöiset niin huonekalut tyypillisesti tähän aikaan oli raskaita ja vei valtavasti tilaa. Mutta tämähän oli semmoinen, että se avattiin, kun sitä käytettiin. Sen jälkeen, kun sitä ei enää tarvittu, niin se suljettiin. Ne pöytätasot ja mitä kaikkea tässä on ollut. Täällä on paljon erilaisia luukkuja. Täällä on niin varmaan koko se Aholavalon, voisi ajatella niin koko taidetarvikkeet ja muut on saattanut olla tuolla. Ja sitten tässä on ollut työpöytä ehkä. Mä en tiedä sen tarkemmin, mutta mä oon nähnyt näitä hänen muita designeja, niin on vähän vastaavan kaltaisia. Ja ne on niin tavallaan ne palautuu tämmöisiin geometrisiin muotoihin. Ja ne on monesti just semmosia, mitkä on niin helppo tehdä. Ne voidaan standardisoida, ne voidaan ottaa niin laajempaan käyttöön. Sitten täällä alhaalla on semmoinen, tää on tavallaan niin kellotaulu, joka on tehty sinne. Aholavalo itse on maalannut sen sinne lattiaan. Ja tämmöinen samanlainen kellotaulu, noin lainausmerkeissä, niin oli hänen omassa ranteessa. Hänellä ei ollut tavallista kelloa, vaan hänellä oli tämmöinen. Täällä on niin erilaisia alueita, jotka niin liittyy tämmöiseen erilaisiin elämän järjestämiseen. Eli tässä on sellaiset ne on värikoodattu tämmöinen kuin punainen, joka tarkoitti suhteiden hoitoa. Sitten oli violetti alue, jossa oli keksintöjä. Sitten vihreä oli tiede, keltainen oli kodinhoito, vaaleansininen oli taide ja tummansininen oli arkkitehtuuri ja lopuksi musta, joka oli sitten uni. Mutta ne oli kaikki tavallaan sillä lailla, että se elämä järjestyi tavallaan tässä hänen työhuoneessa tämmöisten niin kuin, asioiden ympärille tai ne järjesti sitä hänen elämään. Hän oli tiukkaan kontrolloitu tavallaan, joka liittyi siihen hänen niin kuin, tavallaan pelkoon, että sairaus ottaa vallan, niin kontrolloidaan aika voimakkaasti sitä sellaista niin kuin, myöskin niin kuin tunteellista puolta, että elämään täytyy saada sellainen aika selkeä kontrolli, joka syntyy niin kuin ulkoistenkin elementtien kautta ja tavallaan tämä koko talon ja interiöörin luominen sillä tavalla, että ne tukee sitä semmoista terveellistä ja hyvää elämäntapaa. Nämä nyt on meille jollain lailla, niin kuin, me voidaan niin kuin helposti ajatella, että nämä on semmoista, että aivan jep, hyvä, kyllä näin. Mutta me puhutaan niin 30-luvusta, joka on jotain aivan muuta. Meidän pitää aina nähdä se konteksti, missä me ollaan. Edelleen tapahtuu ihan kauheita asioita ja ei ole semmoista, niin kuin, mitä Aholavalo puhui paljon, just semmoista sivistyksestä, siveellisyydestä niin kuin sinä aikana. Eli tavallaan semmoista niin mielen, hengen, ruumiin puhtautta ja sellaista. Aholavalolle oli semmoinen niin kuin, tärkeä oli tämmöinen koko valon ja pimeyden niin kuin semmoinen dualismi, jossa me voitaisiin ehkä tulla niin kuin tähän teokseen sitten pikkuhiljaa. Me nähdään tässä vasemmalla puolella, me nähdään se koko sen mitättömän elämän tämmöiset taustat tai tämmöiset, mistä se syntyy. Ja sitten me nähdään tämmöinen vähän niin kuin valon maailma, tämmöinen valossa kylpevä kaupunki. Eli tämä on tietysti, me puhutaan nyt kuitenkin jälleen kerran siitä, että mistä me lähdetään. Ja Aholavalollahan aika vahvasti tämä maaseudulla se pimeys vallitsee usein. Et sen sijaan meidän pitää päästä semmoiseen kaupunkiin tai semmoiseen niin kuin kokonaisvaltaisesti organisoituun maailmaan, joka on suunnitelmallinen ja jossa voidaan saada niin kuin luotua tavallaan, me puhutaan niin kuin kokonaan uudesta ihmisestä. Tämä on mulle tuttu, tämä on mulle erittäin tuttu teos, tämä on mun gradussa ihan keskeinen
keskeinen ja siinä näyttelyssä, joka on pois menneisyydestä, jos menette katsomaan sitä, siis suosittelen. Niin nyt mä vasta huomasin, kun tässä on Aleksanteri Aho-Lavalon aiheidensa keskellä, niin kas vaan, täällä on itse asiassa tämä sama hahmo. Se on niin kuin, koska Aho-Lavalohan kierrätti aika paljon näitä teemoja ja ne on jatkuvasti niin kuin rakentuu niiden samojen. Hän oli niin kuin, jos mä sanon Aho-Lavalosta, että hän on ollut kyllä hämmästyttävän johdonmukainen siinä, mitä hän tekee. Ja myöskin niin kuin näiden aiheiden suhteen. Mutta tämmöinen niin kuin sosialistinen kaupunki on nyt, siellä on rauhan kyyhky tuolla kulmassa. Ja musta se on hieno. Edelleen täällä on tämä sama vasen reuna, mutta sitten täällä on Aleksanteri Aho-Lavalon oma vaakuna, joka on jo ihan 20-luvun alussa, hän on suunnitellut sen. Mutta sitten täällä on myöskin niin kuin, elämän tämmöiseksi niin kuin järjestämiseen liittyvä Nemo. Tämä on varmaan teille, ette välttämättä ikinä kuullut, mutta hänellä oli tämmöisiä Nemoja, siis tämmöisiä vähän niin kuin hän helpotti niin kuin muistiin merkitsemistä. Tämä on niin kuin rationalismi tai rationalisointi on tämän merkin merkitys. Ja se on nyt sitten niin tuossa niin useamman kertaa, että se on niin haluttu painottaa sen kertakaikkista niin keskeisyyttä sille elämän järjestämisen tärkeydelle. Mun piti tästäkin puhua enemmän, mutta tästä mä ehkä voisin tyytyä sanomaan vain sen, että tämä on harvinainen kuva maailmasta, joka on maaseudulla. Ja tästä puuttuu tavallaan ne sellaiset attribuutit, jotka usein niin kuin viittaa siihen niin kuin semmoiseen vääränlaiseen elämään. Että tämähän on ihan kansantieteellinen kuva ja semmoisena se ehkä pitää varmaan nähdäkin, että jos me verrataan tätä maaseudun kuvaa tähän näin, niin tässähän nyt ihmiset on aika niin kuin hyvinkin järjestäytyneitä ja heillä on tietty paikkansa. Aleksanteri tähän aikaan kutsui itseänsä huoltokulttuuriarkkitehdiksi, eli se on semmoinen niin keskeinen niin tavallaan, se oli tämän taiteilijuuden ohella hän koki niin taiteilijana olevansa valontuoja, mutta myöskin se huoltokulttuuriarkkitehti, joka tekee just sen kodin elämänpiirin järjestämistä uudella tavalla, jotta lapset voi kasvaa semmoisessa niin kuin hyvässä ohjauksessa ja myöskin rakastavassa ilmapiirissä. Se oli niin kuin tärkeä just semmoinen toinen, niin kuin, se oli hänen niin kuin tavallaan hänen antaman nimi sille omalle toimenkuvalleen. Ja sellaistahan ei ole, hän itse keksi sen tavallaan. Ja ei Suomessakaan vielä siihen aikaan, kun hän tuli 30-luvulla Suomeen, niin se oli vielä niin kuin ihan niin kuin alkutekijöissään vielä sen tyyppinen niin kuin, suunnittelu. Kyllä funktionalistit oli jonkin verran jo sillä tiellä, mutta Venäjälle yllättäen oltiin aika hyvin. Siellä hänkin oli ollut semmoisessa lasten ja äityyden instituutissa töissä useampia vuosia, niin se oli, jos me mietitään, miten pitkällä siellä ikään kuin oltiin, niin tulee vähän sellainen, että nyt jos me pitäisi jotenkin summata tätä asiaa, niin kun Aho-Lavalo kuitenkin eli sellaiset kiihkeät vuodet, just 20-30, ja ne liittyy vahvasti tämmöiseen niin kuin Venäjällä tapahtuneeseen niin kuin dramaattiseen niin kuin kehitykseen, mutta myöskin niin kuin tämmöisen autoritarismin syntymiseen valitettavasti myös, mutta siellä oli valtava määrä semmoista energiaa ja niin kuin intoa rakentaa kokonainen uusi maailma. Ja jotenkin mä tulen niin surulliseksi, kun mä aina luen uudelleen ja uudelleen ne samat elämän kohtalot, valitettavasti miten se suuri into tavallaan typistettiin semmoiseen pieneen niin kuin muutamien pienen klikin palvelemiseen valitettavasti. Mä en nyt ehtinyt itsestäni puhumaan niin hirveästi, mutta kyllä mä koen, että Aho-Lavalo on mullekin aika paljon niin kuin sitä intoa kuitenkin. Niin kuin, hän lähtee tosiaan aika semmoista avantgarden lähtökohdista. Avantgardehan ajatuksena on ollut vahvasti se, että pystytään muuttamaan maailmaa. Ja mä jotenkin koen, että
löytää itsestämme, me ihmiset, tässä nykypäivänä edelleen. Että kyllä meillä on mahdollisuus, meillä pitäisi olla kyky muuttaa maailmaa. Että me ei vaan voida niin kuin ajautua sen mukana ja antaa niin kuin olla vaan jotain kuluttajia tai että onko se meidän ainoa rooli olla vaan jotain kuluttajia. Mun mielestä Ahola antoi mulle ainakin sellaisen niin kuin vahvan sellaisen niin kuin, jollain tavalla koen, että se on silloin mä on rakentanut jotain itsestäni kuitenkin siitä uskosta, että kaikilla on kyky ja voi kehittyä paremmaksi. Ja mä luulen, että se kaikki, jotka tuntee Aholavalon, niin niillä on tämä sama kokemus ehkä monilla. Tämä nyt on aihe, jota ei voi ottaa niin kuin puolessa tunnissa haltuun, vaan tämä vaatii vähän enemmän. Mutta tässä on musta hyvä otanta teoksia, jotka mun mielestä niin kuin puhuu mulle varsin